kavereipaa tuollaistakaan näin. Hyvin näkyy toi vaalea puolta. Otan. Kannattaako katsoa kamerasta näissä? Odota. Mä laitan tälle sellaista stats. Pikkupojat menee vaan karkuun, se on toisella laidalla. Pikkutytöt. Ei. Ota. Hyvä. Me ollaan kavereita. Hyvä toi tango häntä, kun toi valkoinen näkyy siellä. Sattunut on ihan suuria Se on. Se on monenlainen. ja se on semmonen härkä mikä on siellä. Se on härältä. Mitä siellä tuntuukin joskus selässä. Nää on ihan kaveri. Niin. Ihana ton tangon videolle. On, sattuu. Karjumista ja selostus. Onneksi niistä videoista vaan aina. Sitä on tää hyttysiä, on kädet aivan vähän tappaa, niin Söpö päätti, että pystyy kuvaamaan. Kääntykää! Hei oikeesti Laura, ota pois musta niitä, kun mä pystyn kuvaamaan samalla ja tappaa. Tää järjettömästi. niin kattoo. Niin. Voi 2 rauhoittu tonne ja... Oli. Katso. Täällä ei todellakaan mennyt mikään viesti. Sään ajattelumasta. Rupesi rauhoittua. Vanhat rupee syömään. Mä tässä nyt enemmän syömään. Oliko sinä Mitä teet? Kääntykää! Piparoilla. Kuka ostaa varsan? Tämä ja lastunneka. Voinko mä ottaa keijusta? Joo, sitten sä voit. Kato, mennään sitten tonne puolelle. Ei varmaan ihan heti nää pikkukaverit tunne. Ne on kaikki rivissä tuolla. Voinko mä No niin, mutta tässä ei kato näyttää näyttötä, kun sillä lailla taas hankala, että sun pitää katsoa. Kyllä Eikö tää mulla joku muu? Ei. Tää villitys oli nyt tässä. Otetaan tosta vielä. Tango. Ehkä tuuli just sen verran, kun toi Eikö tuossa pikkuinen? Kato, se on päällä kyllä. Kato, tästä, tää on rikki se näy. Älä laita siitä tuolta vain. Se on päällä. Ja tosta pikkuinen. Minä en halua kuvata. Okei, no anna sit mulle. Tän kuvaa. Minä kuvaan. No kuva sitten nyt, jos sä kuvaat. Se pikkureijästä tuo. Se näyttää tuolla. Ei, kato kun se näyttö on rikki. Nää kun tuo aurinko paistaa tätä näyttöä oikein. Jos ei mitään tapahdu, niin voi laittaa pois video.